Tällä videolla kooste siitä, miten luksushuvilat.fi-ralli meni Sastamalassa. Katsotaan vähän molemmilta autokunnilta inkaaria. Jotain pientä tilanteen poikastakin siellä saatiin ihan itse aiheutettua. Ja vauhtiahan meillä perinteisesti taas ei ollut, mutta hauskaa oli. Se on pääasia. Ollaan ABC:llä ja perinteinen kusiralli on alkanut. Kartturikin saatiin sopiin sinne. Nippa nappa. Vaan varusteet puuttuu. Anna mennä vaan. Vasentaan, anna mennä. Anna vaan. Kerran vähän. Hyvä. Hyvä. Anna mennä vaan. Anna mennä vaan. Nypyltä taittaa varmaan vähän oikealle. Ei, menikin vasemmalle. Jotakin. Hyvä. Oi, hyvin menee. Anna mennä vaan. Tässä on happipaikka tämä. Tää on oikein tiukka. Kiristyy. Ja nyt ihan vetoja vaan. Hyvä. Että volttimittari näyttää 11,5, että Joo. onko se paskana vai onko meillä laturi paskana? Tosin latauksen merkkivalo ei pala ja samalla remmeillä on vesipumppu ja jos remmit olisi lentänyt, niin lämmöt nousis, mutta ne ei nousee. Eli ei mitään hajua. Oliko se niin, että tonne sai tonne ensimmäiseen mutkaan syöksyä ihan Näköjään. lappu lattiassa? Joo. 2,6 kilometriä on 90 oikein ahdas risteys. Paalit plus kaiteet. Onko se niinku eka kohta kun mennään jarrulle vai? Luultavasti. Ei riitä kyllä kantti. Sen verran kireellä noin munavyöt, että ei oo bolseja semmoseen hommaan. No mä voin löyhentää vähän sen niitä sitten. Niin juu. Jos ne nyt äkkiä sitten kasvais tässä ennen lähtöä. 5, 4, 3, 2, 1, aja! Oikealle. Heti vasuria juu. Hyvin menee. Etoja vaan. Puhtaalla vaan pysyy, niin hyvin menee. Kirra. Hyvä. Vetoja vaan. Siinä on auto jotenkin sitten. Anna mennä vaan. Ei näy ketään missään. Tuolla on. Hyvin menee. Kirraa vähän se. Hyvä. Vetoja vaan. Vetoja. En tiedä mikä heittää tästä sitten. Suoraan anna mennä vaan. Tuolla tulee nypyt. Heittää sitten jälkimmäinen. Ja kääntää sitä alastulosta oikealle vähän. Hyvin meni. Oi. Vetoja. No hyvin meni, pakille vaan.
Pidä käynnissä. Ihan rauhassa vaan. Hyvä. No niin Aapo, miten meni 2 ekaa EK:ta? Kyllä se nyt ihan hyvin lähti sujuun, mutta ryssittiin kakkosella sitten semmonen tuplanyppy. Spinnas vehkeet alastulon jälkeen ja loppukuskilta kädet ja ajatus olisi vaan pitänyt työntää pienempää tupaa ja lappulattiaa, mutta siinä palo pari minuuttia. Eli kävitte vähän ojan pohjalla vai? No ei se paljon mennyt, mutta sen verran, että kiinni jäi. No niin. Kuhan nyt ajellaan sitten loppupätkät. Käytiin siirtymähuollossa ja ei tietenkään huoltoauto ollut paikalla, koska meillä on 2 autoa huollettavana. Mutta aivan loistava kartturi. Löysi vian, eli sieltä oli maajohto laturista irronnut. Sen takia latauksen merkkivalokana ei syttynyt. Ja nyt se on meillä, alkuun koettiin saada ruuvin alle ilman apikoa, mutta nyt ne on teipillä kiinni siinä laturin kyljessä. Ja näyttäisi vielä toistaiseksi lataavan, mutta Ei lataa kauan. Se on toinen mutka ja Joo. Lainen lähtee. Joo, mutta saadaan edes vähän akkuja nyt täyteen, että päästään pätkä läpi ja kohta meillä on sitten kunnon huolto tässä. Niin. 5, 4, 3, 2, 1. Se oli kyllä kaukana puhtaasta, jumalauta. Oli, mutta oli siinä taustalla vähän ongelmiakin. Oli. Huomasitko heti kun pääsi tiedosluvuissa johonkin 6 tonniin, niin rupesi rötää ihan pirusti. Joo, kyllä se vähän rötää. Sitten pysäytetään tuohon stopille ja jatketaan matkaa. Joo. Sitten lähdetään huoltaan. Mitkä fiilikset? Jotenkin vähän muutunut fiilis. Ollut vähän vastoinkäymisiä heti aamusta, mutta alkuun. Niin mitä, niin latausongelmia? Niin, ei ne ykkösen kohta siirtymällä hävisi laturi ja saatiin selville sitten myöhemmässä vaiheessa vähän turhan myöhäänkin, että se oli maattopiuha, mutta kerettiin kuitenkin kakkospätkälle ihan ajallaan ja joo, aika paljon hikikarpaloita tullut ottalle, on pirun lämmin ja toisekseen ja ihan ensimmäisenä sen laturin episodin takia, mutta koitetaan nyt kiristää sitten seuraavalle 3, jos päästä oikeesti ajan rallia eikä vaan murettiin tästä kaikista paskoista. Hyvä, tsemppiä! Yes.
siinä on kyllä ihan hyvän näköinen terassipojilla. Niin no, ja niin jos siihen Niin. lyöttäytys sitten. Mennään kun noi jätket oli jäänyt tonne lähtöviivan taakke parkkiin, niin mennään me toista ton verran. Joo. Keri, joo anna mennä vaan. Vailallapa oikein alkaa tulee, anna mennä vaan vielä. Sinne vaan, suikkaa vaan. Antaa mennä vaan. Mene vaan, mene. Kääntää oikealle. Joo, hyvin menee. Vasemmalle taittaa vähän. Anna mennä vaan. Vähän kirraa. Hyvin menee. Joo, hyvin menee. Sinne vaan. Vetoja. Siitä anaa vaan. Hyvin. Anna mennä vaan. Kolmonen. Taittaa oikealle. Anna mennä vaan. Vetoja. Kolmonen. Joo. Kääntää oikealle nypyltä. Anna mennä vaan. Kääntää oikealle. Hyvin menee, vetoja vaan. Hyvin menee siitä niin. Tuossa on vähän tiukemman näköinen oikeet. Vasuri. Iso, anna mennä vaan. Vetoja. Ja vetoja. Ja veto päällä vaan. Kolmonen. Nelonen. Joo. Hyvin. Kolmonen ja vetoja. Tää on vähän kuin autokoulussa olis. Joo. Anna mennä vaan. Isompaa päälle. Hyvä. Väli vapaa siihen. Mutta toi on aika haasteellinen juu, että oppii löytämään sen, että millä vaihteella se jaksaa mennä minkäkin paikan yli. Niin no, juu. Kun tuntuu koko aika, että jos mulla on liian iso pykälä, niin puutuu, niin mä laitan mieluummin pienempää aina mutkaan, mutta... Joo. Heti kun se näet, että paikkaa aukeaa, niin saman tien tyrkkiä isompaa. Niin no, juu, niin pitäisi tehdä, mutta... Mä jotenkin kaihoisasti oottelen, että koska se vetoalue alkaa ja sit se vaan laskee.
Selaho siihen. Ota tohon sivuun. Vittu. Menikö sulta ohjaus? Ei. Ei se lähe. Ootas. Ei se nosta öljynpaineita. Ei nostakaan. Devade. Kilpailuista kotiuduttu. Volvo jäi ihan ehjäksi, toimi hienosti koko kilpailun ajan. Tuli tehtyä itse pieni ajovirhe siinä 2 EK:n tuplanyppy huomiopaikassa ja lähti siitä sitten vähän sekoittaa vehkeet ja sitten pestiinkin tynnyriä oikein urakalla, mutta auto pysyi tiellä. Perse vaan kääntyi menosuuntaan ja jäätiin sitten pikkasen ruopiin siihen ojan reunalle. Niin Corolla pääsikin sitten lähestulkoon maaliin saakka kisoissa. Mitäs siinä teille kävi? Siinä oli semmonen tosi paha peltopaikka, että se lähti tie ihan alta vasemmalle ja me lähdettiin siinä sitten, se paikka selvittiin ja seuraavassa oikeassa oli kivi sisämutkassa ja otin liian ahnaan ajolinjan siihen, rysäytin ton oikean etupyörän siihen ja sen jälkeen moottori meni pimeäksi, ei mitään. Kokeiltiin siinä 10-15 minuuttia saada autoa vielä kuntoon, mutta ei sitä saatu käyntiin enää. Niin pakko oli laittaa keskeyttämisilmoitus ja siellä sitten katteltiin muutamat autot läpi rallin kunniaksi. Joo, vähän erikoinen homma. Lähdetään tossa nyt vähän tutkiin, että mikähän siinä nyt sitten oikein on. Nyt tosiaan tutkitaan Corollan sammumisongelmaa ja kipinä puuttu kokonaan. Niin. Katsotaan, että tuleeko tonne AT Sparkille pyörintänopeudet ja muut ihan ok. Jos tulee, niin sitten meillä on todennäköisesti toi vakkilainen hukkakipinä puola vaan tussahtanut siitä tärähdyksen seurauksesta tai tärähdyksen seurauksena. Joo, pyöritä vähän konetta. RPM-signaali tulee ainakin ihan hyvin. Kovin on kyllä taas mystisiä vikoja. Käytettiin johdon päässä AT Sparkia, niin nyt se rupesi räimiin kipinää. En tiedä. Katsotaan lähteekö se nyt sitten käyntiin. Tarttaa vaan. Joo, vika vissiin korjattu, mutta vähän huolestuttavaa se on, kun ei tiedetä, että mikä se vika oli. Muuten ihmeellisen hyvin pysyy toi tehostajan remmi tossa siivapyörän päällä, kun se on pyörähtänyt nurin niskoon ja ei se ole tuo urassa ollenkaan.